Joo. Mä kuvailen tän videon valmiiksi. Mä en tiedä, et laitanko mä tätä mihinkään, mutta kuvailen nyt ainakin. Valmiiksi tämmösen. Mä vituttaa niinku, suoraan sanottuna vituttaa Suomen sossut. Joo, Suomi on hyvä maa. Ei siinä mitään. Täällä on niinku, tää on oikeesti hyvä maa. Vaikka niinku väitetään, että ei oo. No on täällä vikojakin. Mut kyllä Suomi on suhteessa, kun lähdette miettimään, niin kyllä se on helvetin hyvä maa. Mut toi Suomen sossu, sosiaalityö, niinku lasten turva, vituttaa. Ei mulla mitään. Mä olisin voinut lähteä tonne niinku Harvialan koulukotiin. Mä olisin lähtenyt muutenkin ihan vapaaehtoisesti. Niin ei mitään siinä, mut kuvitelkaa sitä, että mut tullaan hakemaan. Tullaan hakemaan kotoa. Mulle ei oo ilmoitettu, että mua tullaan hakemaan. Sinne tulee 2 poliisia, 2 sossua ja 2 Harvialan työntekijää. Ja tämä päivystävä sossu sanoi, että joo, kyllä Jonni, sinulle on ilmoitettu, että sä lähdet tänään sinne Harvialan koulukotiin Hämeenlinnaan Raumalta. Ensinnäkään mulla ei ollut mitään vitun käsitystä, että mä oon johonkin vitun koulukotiin lähdössä. Mä olisin voinut mennä sinne vapaaehtoisesti vaikka mutsin kyydillä. Jos mulla oltais ilmoitettu, että mä lähden sinne. Kyllä mä olisin sinne mennyt. Mut sitten, että ei ilmoitet ja vielä aletaan väittämään, että kyllä sä oot Jonni tietoinen tästä. Mua vituttaa Suomen sossun toiminta. Niin. Sitten tässä meinasi alkaa puhumaan niinku vähän muistakin asioista, mutta ne on vähän henkilökohtaisia. Mä en laita niitä ihan tänne joka paikkaan. Ymmärrätte varmaan. Sen sanon, mistä varmaan ymmärrätte, että mulla on hyvin vakava masennus ollut. Ja on vieläkin. Niin siinä suuri syy, että minkä takia mulla otti koville, kun ne tuli suoraan hakemaan tolle ja väitti, että ei niinku, että kyllä sulla on ilmoitettu ja näin. Niin. En tiedä sit. Mikä on teidän mielipide niinku tästä? Et toimiks ne sossut siinä oikein? Ja näin. Siis joo, totta kai. Hakemaanhan ne olisi silti tullut, olisi ne ilmoittanut tai ei. Mut se, että toimiks teidän mielestä sossu siinä oikein? Niin ei ilmoitettu mitään. Mua ainakin henkilökohtaisesti vituttaa aivan saatanasta. Sit kun ne ei taju sitä, että niinku sen mun masennuksen takia, niin mulla on mun perhe. Mun perhe on mulle niinku ihan kaikki kaikessa. Sori, mua vituttaa niin paljon, mä vedän toisen röökin tossa. Mut mun perhe on mulle kaikki kaikessa. Ne vei sen mult koulun takia. Mut otetaan huostaan koulun takia. Koulu oli vittu 2 viikkoa jäljellä, siitä alkoi kesäloma, mutta otettiin silloin koulun takia huostaan, että mä käyn kouluun. Vaikka oli varmaan meidän luokalla. Mitä vittua. Mut niin kuitenkin se on ihan eri asia nyt. Ja sit mun tyttöystävä, kihlattu Janina, on mulle tosi tärkeä. Nekin on mulle niinku kaikki kaikessa. Ja näin. Niin ne vie ne multa niinku periaatteessa. Ei me olla mun tyttöystävän kanssa siitä sen takia niinku erottu, että
kyllä me vieläkin yhdessä ollaan. No niinku varmaan sormuksesta huomas, mut kuitenkin. Mut en tiedä. Yksinkertaisesti vaan vituttaa tommonen toiminta Suomen sossulta. Niin. Mut ne on niitä osia. Ne tekee sen, minkä ne omasta mielestään mun parhaaksi näkee. Sori toi ilmeily. Mulla oli hampaavälissä jotain. Mutta ei. En mä oikein tiedä mitä mä sanoisin. Yksinkertaisesti vaan vituttaa se sossu niin paljon. Mut ollaan yhteyksissä.